Okei. Okei, tänään olisi tutoriaalia, miten ladata sellainen juttu kuin Minecraft Zoo ilmainen. Ja se on niinku tää teille tekkit niille, joilla ei oo oikeat minä. Mulla on, mutta mä käytän sitä, koska siinä on hyviä modeja, mitä tekkit se ei välttämättä aina oo. Ja siinä pääsee moniin versioihin käyttää niitä modeja. Juu. Että silleen. Eli, jalkiolta nettiin Minecraft. Craft ja Zytzy. Vaikea kirjoittaa, kyllä mä tiedän. Oikein osaa itekään sanoa sitä. Sitten otatte tän ensimmäisen. Sitten Minecraft by Zytzy. Ja me tuun tosiaan vetää Just Have Oota kuin Creepycraft, jos on Herobrine mod. Ja sitä mä käytän sitten Zytzyä siihen. Koska mä en jaksa tekkittiin asentaa kovaa työllä tai minä, niin Zytzy on sopiva asia sinulle. Sitten, jos te haluatte tän jos te haluatte tän teidän työpöydälle, niin painatte Minecraft Zytzy näytä kansiossa. Väännätte tän. Sitten täältä Minecraft Zytzy. Väännettiin se suojana. Tossa, Minecraft Zytzy. Noin. Sitten sieltä teidän työpöydälle. Noin. Ja nyt teillä on Minecraft Zytzy ja me näytämme miten tää toimii. Avaat Zytzyn. Vaihtaa suoita. Ja tuo tällainen Minecraft Lanes by Zytzy. Täällä on kaikkia kivaa modia. Standard Mods, Pixel Mod 2.5, Herobrine Mod, Simple Hacks, Fablecraft, Standard Mod, Penguin Back, Flash Mod, Smart Moving Standards Mod, Penguin Back 2, AT Tekkit by Zytzy, Zombiecraft, Sportcraft, The Legend of Knots, Tekkit Lite ja Classic. Täällä te voitte käyttää kaikkia 1.2.5 lähtien. Ja otetaan nyt tää Herobrine modi tässä esimerkiksi. Laitatte nimenne, paatte Unzumkri. Sitten se vaan hoitaa tän. Että tää video on vaan tässä, et moro.